Isompi kasvu ei synny kiirettä korostamalla. Kiireen kulttuurissa moni reputtaa strategiansa. Niskassa on odotusten taakka, jarruina organisaation koukerot ja kiusana vanhat uskomukset. Miten saisi esteet ja jarrut poistettua? Vastaus löytyy jälleen kerran korvien välistä. Ensimmäiseksi pitää lopettaa oravan pyörässä säntäily. Monet operatiiviset asiat leimataan turhaan kiireellisiksi asioiksi tai palokuntatehtäviksi. Ja ne polkevat alleen ne elintärkeät eli strategiset asiat. Toiseksi pitää kitkeä pois päätöshätäily, joka johtuu hitauden pelosta. Näennäisnopeat päätökset tuottavat haittaa ja törmäilyä. Hetkeksi pysähtyminen ja vaihtoehtojen punnitseminen tuottaa parempaa bisneslaatua. Pysähdy, pohdi, punnitse. Paketoi päätökset porukalla, poista politikointi. Kun tärkeät asiat pitää näkyvillä, niin priimaa tuppaa tulemaan.